Tässä on Rike, hyvää maanantaita kaikille. Tänään on kyllä ollut meidän perheelle hyvin rankka ja raskas päivä. Niin kuin varmasti monet mun videoita katsoneet tietää, niin meillä on kissoja. Aika montakin kissaa. Meillä oli 5 kissan lauma, joka tänään vähentyi 4. Toinen meidän karvattomista kissoista, eli Jackis, nukutettiin tänään ikuiseen uneen eläinlääkärin toimesta. Jokainen, joka omistaa eläimiä tai on eläinrakas tai omistaa empatiaa, niin ehkä tietää, että kuinka kovalle se ottaa. Se, kun menettää perheen jäsenen, niin se on kuin revittäisi osa rinnasta auki. Tää on ollut niin kuin ikinä lemmikkieläimen kuolemaa ei totu. Että, ja ikinä. Sinänsä mä oon niin kuin helpottunut Jackiksen puolesta, että hänen ei tarvi kärsiä, koska tuossa 1,5 kuukautta sitten niin huomattiin, että Jackiksella alkaa niin kuin, että on laihtunut tosi paljon. Alkaa olla vähän apaattinen. Juo tosi paljon. Ei oikein saa pissattua, niin miehän vein sen tuonne paikalliseen eläinlääkäriin, jossa häntä nesteytettiin, otettiin verikokeita ja niissä todettiin, että on munuaisten vajaa toiminta, todennäköisesti krooninen munuaisten vajaa toiminta, eli pitkäkestoinen, parantumaton tilanne. Siihen se saatiin hoidettu ihan hyvin ja siihen saatiin semmoinen tukiravinto ja sitten ravinto muutenkin sen munuaisten vajaa toiminnan hoitamiseksi, ja se menikin ihan pari viikkoa ihan hyvin, mutta nyt tilanne sitten alkoi eskaloitua, eli alkoi nestettä kertyä ja voimat alkoi ehtyä, eli munuaiset käytännössä alkoi pettämään sitten lopullisesti. Ainoa ratkaisu, minkä jokainen lemmikistään välittävä voi tehdä, niin on minimoida eläimensä kärsimykset ja päästää irti. Se sattuu ihan mielettömästi. Ja mulla on ihan, pää on ihan sekasin tästä. Mutta se on aina sen eläimen parhaaksi. Joku voi tietysti ajatella, että ne on vain eläimiä, mutta mulle ja meidän perheelle ne on ainakin niin kuin rakkaita perheenjäseniä siinä missä muutkin. Että kyllä se koville ottaa. Lisäksi mä haluaisin puhua muuten teille tämmöisestä niin sanotusta vihapuheesta tai asiattomista kommenteista, mitä mä oon vastaanottanut. Mua henkilökohtaisesti, minua, Rikeä, Riku Autista, saa haukkua ihan kaikilla mahdollisilla. Mä en niin kuin hätkähdä. Ja se on ihan virkistävääkin välillä pientä kenttävittuilua saada. Se on ihan jees, se kuuluu asiaan. Mua, mun autoja, kaikkea salamankaljoja saa kritisoida. Se ei niinku, mä en siitä hätkähdä ja se on jopa niin kuin sanoin niin ihan virkistävää. No big deal. Mutta siinä vaiheessa menee raja vastaan, kun mun perheenjäseniä uhataan tai haukutaan. Vastaanotin, olikohan käyttäjältä Jussi jotainen muista, niin kommentin tuossa viikko pari sitten, että teet ihan hyviä arvosteluja, mutta noi sun kissat pitäisi tappaa, kun ne on niin rumia. Niin se on niin käsittämätön kommentti, että Jussi, jos katsot tätä videoa, niin sulla on ikuinen porttikielto mun kanavalle ja turha yrittää lähestyä mua millään tavalla. Jos se oli läppä, niin se ei ollut hyvä läppä, mä en ymmärrä, mä en tuu koskaan ymmärtämään. Lisäksi karvattomia kissoja etenkin on haukuttu rumiksi.
Niin mikä, niin kun, mikä pointti on tulla haukkuun mun kanavalle mun kissoja tai meidän kissoja rumiksi? Siis mikä siinä on niin kun idea? Mitä sä saat sillä, että sä tuut haukkuun, että onpa sun kissat rumia? Mäkin pidän aika monta ihmistä, ehkä eläimiä, autoja, monia asioita rumina. Mutta ei mulla ole niin kun tarkoitus mennä kylvämään jotain. No, tavarat on asia erikseen, mutta ei mun ole tarkoitus niin kuin mennä kenenkään YouTube-kanavalle, että onpa sun vaikka koirat rumia. Ei mulla ole niin kuin, mä saatan ajatella omassa mielessä, mutta kun jotkut asiat on ihan hyvä pitää sisällään. Mä en niin kuin ole, niin kuin sanoin jo, mä en ole herkkis. Mä kestän tosi rankkaa palautetta, tosi rankkaa vittuilua ja mä oon ihan silleen, että tää on ihan fresh, mutta jos läheisiä uhataan tai haukutaan, niin se ei ole fresh. Se aiheuttaa sen, että ne kommentit poistetaan ja tarpeeksi järkyttävistä kommenteista, niin kuin toi eka esimerkki, niin lähtee kyllä bännit ja ilman mahdollisuutta ehdonalaiseen niin sanotusti mun kanavalla. Mutta tää oli tämmönen maanantai-video, surullinen maanantai, mutta elämä jatkuu totta kai kaikesta huolimatta. Ja kauniit muistot on jäljellä. Tänään ei nyt tuu mitään Hannekselle tiedoksi, niin kevaparvostelu on tulossa tällä viikolle, ellei mitään ihmeitä tapahdu. Tulee. Mutta se tulee sitten, kun sen aika on. Tänään on suruaika ja tänään ei tuu muuta kontentia. Tän lisäksi, mutta katsotaan, tällä viikolla on tulossa kyllä mielenkiintoista kontentia kyllä tälle kanavalle. Mut kiitos kaikille teistä, että katsoitte tämän mun videon ja palataan taas. Muistakaa pitää rakkaistanne huolta ja näin päin pois. Kiitän. Minä olen Rike ja morjes.